No niin, autovideoiden ystävät, nyt saatte kyllä todella rajua sisältöä. Koitan nyt malttaa vielä, se on aika kova vauhtia tulos tuolta jo tuo meidän päätähti tähän ruudulle, mutta siis joo, autoilla voi tehdä myös tiliä. Tässä videossa kerron mun isän autosta, silloin tämmönen kyläauto tuossa, olikohan se joku 4 vuotta ehkä käytössä. Ja tää on nyt kyllä sitten varmaan semmonen video, mitä ei ole kukaan toivonut eikä pyytänyt, mutta tässä se silti tulee. Isä osti tuon halvalla. Sai matkan varrella siihen vähän niin kuin lisää rahaa ja sitten vielä myi sen kalliimmalla kuin mitä oli siitä alun perin maksanut. Että kyllä se joskus näköjään näinkin toimii, mutta tehdäänpä nyt vaikka sillä lailla, että mennään ensin kokeilemaan sitä ja sitten siinä tuli leimalle pientä korjattavaa, niin mä koitan pistää sitä kuntoon sitten tuossa sen jälkeen ja joo, no tuu nyt sieltä. Eli kyseessä on siis Kia Cerato. Lähdetään ajelulle. Pakki on näköjään tuolla oikealla. Kytkin ottaa aika alhaalta. Täytyy heti tästä ajotuntumasta sanoa, että aika tämmönen vetelä tai tämmönen jopa niinku jenkkimäinen tämä ajofiilis, että tuossa ratin keskialueella on tosi kevyt tuntuma ja siinä ei niin kauheasti tapahdu, että sitten kun kääntää vähän enemmän, niin sitten kyllä kääntyy, mutta huomaa, että myöskin on aika pehmeä tuo joustus, että se kyllä niin kuin lähtee keinumaan ja nyt on vähän isompi monttu siinä kohtaa. Mutta siis tämmöistä niin kuin tiettyä vetelyyttä tässä on tässä ajofiiliksessä. Toki tässä nyt renkaatkin on semmoiset aika korkeaprofiiliset, hyvin peruskuumitettu, ei ole mikään todellakaan urheilullinen rengastus alla. Syy, minkä takia ajan nyt tällä autolla tässä on se, että mun on tarkoitus vähän kuulostella ja tunnustella, että onko tuolla alustassa jotakin kolinaa tai muuta jännää. Leiman tämä auto oli saanut, mutta merkintä oli tullut, että pitäisi tonne vaihtaa takavakaajan työ vähän jotakin. Ja siinä on nyt vähän epäselvyyttä oli, että oliko se nyt se vakaajan sisempi kumipusla vai oliko se nyt sitten se koiranluu siellä vakaajan päässä, mutta katsotaan nyt sitten kun saadaan kohta nosturille, että kumpi siellä näyttää huonolta, jos kumpikaan vai molemmat. Tää on tosiaan mun isän auto, tää on tämmönen kyläauto ollut sillä ja joku tällainen, millä pääsee vähän pyörimään tässä ympäristössä silloin, jos toinen auto on menossa. Ja tää on kyllä niin kuin varmasti en sano hinta-laatusuhteeltaan hyvä, mutta niin kuin hinta-toiminnallisuus ja niin kuin tämmöiseltä niin kuin tarkoituksen toteutussuhteelta niin kuin hyvä auto varmaan kyllä ollut. Että ei tässä mun mielestä ole ollut mitään semmoista, niin kuin, mikä olisi estänyt ajamista tällä. Semmoisia vikoja ei ole ollut, että tässä on kaikkia ominaisuuksia. No, talvella nuo lukot vähän temppuilee ja tuo takaluukun kahva on vähän semmoinen, että se jää niin kuin pohjaa vissiin, että se pitäisi muistaa aina palauttaa ja mitähän kaikkea siinä oli. Ja eikä tämä ihan ehkä kauneinkaan enää ole, että kyllähän tuo ruoste tuolta vähän puskee sieltä sun täältä ja jostain paikoista on jo vähän hitsailtukin tuossa matkan varrella, sieltä vähän näyttäisi. Mutta tämmöinen sinänsä kun on ruosteen värinen jo muutenkin, niin ei se nyt niin heti onneksi näy sieltä, jos vähän pientä kukkaa puskee. Tää myöskin sai tämä auto vähän osumaa toiseen kylkeen. Siinä oli joku vähän rennosti ajellut vissiin ja tuli vähän armoja ja muuta. Ja se oli sitten rahalla sovittu, niin tää vissiin melkein tuli tämä auto jo niin kuin maksuhun sitten sillä, että loppu on sitten ollut melkein ilmaista omistamista sen jälkeen. Silloin kun on tällainen auto, niin ei ole niin kauhean tarkkaa eikä tarvitse kauheasti stressata, niin siinä on omat puolensa kyllä siinäkin, että se on vähän niin kuin siinä yhdessä kipaleissa, että
mukaillen vähän, että tässä autossa naarmukin vain kaunistus olisi. No ei vaan, on se puolisiisti kuitenkin. Mutta ei kuitenkaan tarvi stressata. Kaasutuntuma on tässä tällainen, no ihan ok, vähän tommonen, voisiko sanoa, että tommonen niinku jousimainen fiilis vähän on tuossa kaasupolkimessa. Mutta kyllä sillä ihan ok on kaasua polkea ja vaihdeluota nyt niin tuosta vitosta sisään toimii ihan ok. Ei tässä ole niinku mitään, no joo, ei toi niin ehkä miellyttävin välttämättä ole käyttää, mutta kyllä sieltä ne pykälät nyt niinku löytyy. Ratti saattaa olla vähän vinossa aavistuksen, mutta ei se nyt suuremmin menoa haittaa. Sisustahan on ihan sellainen niinku siisti. Niinku, tää on tällainen, mitä 2006 Kia on tehnyt, että kaikki on tosi muovista ja niinku tällaista. Ei tää hirveästi niinku ilonaiheita oo, mutta sillä on siistinä pysynyt kuitenkin, ettei tää nyt oo mitään niinku sillä on revennyt kauheasti eikä mitään, että niinku aivan jees. Me on tällä tuotu jääkaappi kerran kotiin. Lainasin tätä ja tuosta käänneltiin vähän takapekkiä ja piti tietysti jättää auki tuota takaluukkua sitten, mutta että hyvin siellä tuli jääkaappi ihan täyskokoinen tuolla kyydissä. Johonkin Hanssin tallin videoon kommentoinkin, kun siellä oli kans vissi jälkikasvu tämmösen sedanmallisen hommannut projektiksi tai jotain, niin että tää on ihan toimiva perusauto, mutta kyllähän tää niinku aivan täysin voisi mennä läpi, että jos joku sanoisi, että tämä auto on vuodelta 1993, niin kyllä tässä kaikki on vähän semmoista niinku vanhempaa kuin mitä 2006 tavallaan niinku voisi olettaa. Tai se tämä laadun tuntuu ja tämä fiilis ja materiaalit on kaikki semmoista niinku vähän ehkä ysäriä enemmän. Meinasin sanoa, että tämä on vähän niin kuin A-Vectralla ajais, mutta jos mietin, että onko se vähän rumasti A-Vectraa kohtaan sanottu. Mutta jos tosiaan niin kuin haluaa sitä parasta bang for the buck niin kuin autoilussa, niin kyllä tämmöisellä sitä varmasti saa. Että kerta tämä on teknisesti ollut kuitenkin luotettava, niin jos vaan pitää liikkua paikasta toiseen, niin on kyllä halpaa ajoa. Tämä 1.6 voimanpesä, mikä tässä nyt on, niin kyllä se nyt aivan ajelee menemään, ei siinä mitään, kyllä se pelaa. Että tossakin kun tuli vastaan tuommoinen ID7 GTX, niin on se paljon hienompi auto niin kuin kaikilta puolin mitä tämä, mutta hintakin on siinä nyt sitten varmaan semmoinen 100-kertainen niin kuin tähän verrattuna, niin aina se on tietysti, jos miettii näitä rajahyötyjä ja rajakustannuksia, niin on se aika väkevästi laskeva se rajahyödyn käyrä siinä kun hinta nousee, että tässä kohtaa, tässä hintaluokassa jos laittaa tonnin lisää, niin saa aika paljon, mutta sitten kun laittaa siellä 50 tonnissa tonnin lisää, niin se ei hirveästi enää sitä niin lisää sitä meininkiä siinä kohtaa. Mutta näinhän se kaikissa asioissa tahtoo toimia. Mä en oikeastaan huomaa tuossa taka-akselissa kyllä mitään niin kuin semmoista kolinaa nyt tässä, mitä on ajanut, että jos vaikka välillä vähän oli jotain möykkyjäkin, niin ei siinä tuntunut mitään erikoista mun mielestä. Niin en tiedä. Kyllä siellä varmasti jotain on sitten, kerta se katsori oli näin merkannut, mutta se ei ajossa ehkä hirveästi tunnu. No, tässä alustassa jotakin vähän niin kuin sanoisin, että kyllä tämä rattikin tosiaan oli pikkasen äsken tuossa vinossa. Tiedän lopulta onko se vai onko se vaan niin tuo keskikohta vähän semmonen niin kuin tilanteesta riippuva kysymys vähän niin kuin. No ei, kyllä se tonne vasemmalle on kuitenkin kenollansa jonkin verran, jos suoraan mennään, niin siellä voi ehkä jotenkin säädettävää olla tuolla alustassa, niin se vähän ehkä tuntuu siltä, mutta kylmänä niin vähän rallatteli tuo kone jotenkin, että en tiedä minkämoisessa mallissa siellä on, mutta kolmonen pohjaan tuosta ja tässä kaasupohjaan kolmosella, niin nähdään vähän, että noin se sieltä kiihtyy. Joo, 230 tonnia näyttää olevan mittarissa tällä kohtaa, että ei tää nyt mitenkään kauhean paljon ajettu vielä itse asiassa. Tää on niin kuin sillä lailla, voisi kuvitella, että vielä tekniikassa on elämää jäljellä ihan hyvin. Liikkeelle lähtiessä tuossa äskenkin ja tuossa aiemminkin huomasin, että kuuluu lorinaa täältä jostakin, että jäähdytysjärjestelmässä on ehkä vähän jotakin jännää. Onko siellä lämpärin kennolla ilmaa vai mikä siellä kuuluu semmoinen lorina tosiaan. Ja mutta lämmintä ainakin tulee kyllä, jos tuosta lämpöä laittaa, niin ihan hyvin, ettei siinä mitään. Heitetään tosta ympäri. Model Y perään tuosta.
Ja kakkosella kaasu pohjaan. Ja nuo kolmosta sinne. Joo. Aika tollanen tasainen toi veto on, että ei tunnu, että kierrokset nousee, että hirveästi niinku kiihtyvyys paranisi tavallaan, vaan se vetää niinku tosta 2,5 tonnista tonne aika pitkälle, muista aika hyvin samantyylisesti, mitä semmosia niinku piikkejä tai monttuja siinä ei hirveästi tunnu. On tässä vähän semmonen niinku epävarma fiilis tässä niinku jotenkin kun tällä ajaa, että pikkusen toi löysä alusta ja en tiedä onko siellä vähän tosiaan jotakin kulmista tai jossakin sanomista, niin pikkasen on semmonen, että tässä ei nyt aivan kuski aina täysin päätä, että mihinkä suuntaan mennään. Että okei, lopulta mennään sinne, mihinkä kuski päättää, mutta siinä on aina semmonen muutaman millisekunnin semmonen aika, minkä sisällä vähän siinä pohditaan, että kumpi päättää. Blaupunktin soitin löytyy. Sieltä tulee mainoksia. Tässä on ilmastointi, se on ehkä nyt se on vissiin pois päältä. Äsken se oli päällä. Mutta se on ehkä kovin varuste, mikä tässä on, koska se oikeasti on kesällä hyvä varuste. Ja sitä ei tämän hintaluokan kamppeissa välttämättä ole, tai se ainakaan toimii, mutta tässäpä toimii. Täällä mulla on tosiaan Lemförderin laatikko, täältä pitäisi löytyä sitten jotakin osaa, mitä tuonne lykitään sitten alustaa. Ja tää on ilmeisesti vähän myyntiin menossa tämä auto tästä vähitellen, että tälle oli korvaa jo tullut semmonen harvinaisuus, kun ruosteeton C-Mersu vuodelta 07, niin se oli toki aika monta hyppäystä parempi kuin tämä laite. Kävin sitä kanssa tuossa isän kanssa koettamassa. Sehän oli oikein asiallinen vehi, tosi asiallinen vehi, se laski muutaman tonnin autoksi. Ja siis ei ainakaan ulospäin, niin ei missään ruostetta. Mä en tiedä mikä yksisarvinen se on. En tiedä pitäisikö sitäkin vilauttaa jossakin kohtaa kanavalla sitten, mutta nyt puhutaan tästä mahtavuudesta. Muita varusteita mitä on, niin sähkölasit saa täältä säädettyä joka ovelle ja sitten löytyy takalasin lämmitin. Mitähän muuta? No kääntyvät takapenkit. Sitäkään ei aivan kaikesta löydy, että sen oikeasti pystyy lastaamaan ihan yllättävän paljon tavaraa tämmöiseen autoon. Peilien säädökki on vielä ihan manuaaliset tommosella kepakolla tuolta. Tää on halpaa autoilua. Tämmösiä voi ostaa, jos haluaa vaan päästä liikkumaan ja ei ole niin kauheasti väliä, että minkälainen sen auton pitää olla, niin on aika rento päästellä tällaisella. Varsinkin jos ei kauhean pitkiä matkoja tarvitse ajella, niin vähän kylällä pyöritellä, niin onko se lopuksi niin kauheasti väliä, että millä sitten ajelee. Niin tämmöinen käy siihen tosi hyvin. Joo, tosiaan se hintapolitiikka tämän auton kanssa taisi mennä niin, että isä osti tämän silloin 800 joitakin vuosia sitten. Sitten tuli tosiaan mummo kylkeen sillä lailla, että tuli vähän naarmuja siihen ja siitä tuli 500 € kipurahoja ja korjausrahoja, joilla ei lopulta koskaan korjattu yhtään mitään. Ja sitten auton myyntihinta taisi olla 1200. Eli käytännössä tästä sai omat takaisin ja vielä 900 plussaa sitten päälle. Ei huono. No siinä se nyt komeilee ja ei tämmönen oikeasti silloin hullumman näköinen on näin ulkoapäin. Eikä toisaalta sisältäkään päin, että muutama pieni kauneusvirhe tässä on tonne ruostepaikat ja näin, mutta ja toi tuulilasin lista tuolla vähän miten sattuu, mutta muuten niin ei se paha sillä lailla ole. Pienellä fiksailullahan tässä olisi hyvinkin nätin vielä, mutta ei lähdetä nyt siihen, mutta kurkataanko tätä konetta vielä ennen kuin nostetaan tämä ylös, niin helpompi kurkata, että miltä se näyttää. Olin aika varma, että tässä on tuo kepakko eikä mitään kaasujousia, juuri näin se oli. Tämähän on mun mielestä siis ihan aika nykyaikaisenkin näköinen ja siistin näköinen. No tietysti tuo muovikoppa nyt tekee paljon, joka on itse asiassa yllättävänkin iso tuossa koneen päällä. Täällä on ihan hyvän näköinen akku tossa. Varmaan kohtuu tuore. Ja mitäs tuolla? Tuolla on imusarjaa tuolla ja kaasuläppää ja suodatinkotelon on tuossa. Ja siellä on jarrutehosti ja tässä ei mitään hirveän mullistavaa sillä lailla näytä olevan. Siellä on lamppu näköjään heti jo tuossa kohtaa pakosarjaa tuossa päällä. Helppo ainakin vaihtaa tietysti, jos tarvii. Aika väkevä kotelointi sitten tuossa alla. Tuolla onkohan tuossa jo katti heti tuossa. Se on noin leveä tuosta kohtaa. Voi olla, tai sitten on vaan hyvät lämpösuojaukset laitettu.
Niin laturi on vissiin tuolla, joo. Vähän näkyy tuolta moniurahihnaa ja laturia tuolta välistä. Täällä on oikein ohjeet, että suljetaan sitten pudottamalla eikä painamalla. Mutta tuo on varmaan tuommoista ihan ok perustekniikkaa, niin kuin voisi olettaakin, että en usko, että mitään kovin mullistavaa löytyisi, jos tuota lähtisi tuosta purkimaan, että mitäs tuolla koneen sisällä on. Pudotetaan sitten, kun käskettiin, on aika painava tämä konepelti. No, mistäs tätä nosteltaisiin? Onko se ajatus, että tuosta helman pokkauksesta? No joo, tästä otamme kapselia vähän pois. Lähtisiköhän se? En tiedä, millä se lähtee. Noin. 4-pulttista tavaraa. Näyttää sitä, ei. 19 on liian pieni. Suguet kanssa. Se on vielä aika tiukka tämä karan sovit. No niin, mä uskon, että vikakin on jo paikallistettu. Ei mennyt kovin kauan sen ihmettelyyn, niin valitettavasti se näyttäisi olevan just se sisempi kiinnitys tolle kallistuksen vakaajalle, eli se kumipusla, mikä siellä on siellä pannan välissä, eikä toi koiranluu. Eli täällähän näyttää tämmöiseltä. Täällä on tämmönen vähän niin kuin McPherson tyylinen tolppa näköjään täällä takanakin. Mä en ole ennen nähnyt tällaista, mutta nyt näin. Joo, ihan samaan tyyliin, mitä vaikka tuossa P-korsassa toi tolppa ja sen kiinnitykset, mutta siellä se on edessä tämmöisellä. Joo. Tuossa on se kallistuksen vakaajan koiranluu. Tossa, eli se on tuossa tolpassa kiinni ylhäältä ja sitten tosta se on alhaalta kiinni ja sieltä tuonne taakse lähtee nyt sitten tuolta se kallistuksen vakaaja, joka näkyy sitten tuossa ja sitten se menee juurikin tohon kumipuslaan, joka on sillä pannalla tuossa kiinni. Niin nyt jos mä tästä kampean, otetaan tuosta pultin kannasta vähän tukea, niin ei tuossa niinku koiranluussa ei ole väliä, mutta sitten jos mä otan tästä niinku kädellä kiinni ja väännän tätä kallistuksen vakaajaa täältä, sitä saa jonkin verran tuosta käännettyä, niin sehän joustaa tuolta. Niin tuo on kyllä tuo kumi tuolla mennyt aika veteläksi. Lähtisikö ne ihan suosiolla tuolta irti? Ehkä. Hyvä. Vähän hirvitti, että jos tässä on jotenkin vääntöä, että se heti karkaa täältä johonkin suuntaan ja sitten se on tosi vaikea laittaa takaisin, mutta ei vaikuta pahalta. Sellainen. Kato, ensimmäinen meni. Taitaa ne jengollakin olla. Pistetään kiinni. En mä nyt loppujen lopuksi tiedä, onko tämä kuinka paljon parempi sitten, mutta onpa nyt vaihdettu. Piti pitää pieni tauko käydä sisällä, kun vihloo niin julmetusti jostakin täältä kyljestä lihaksia. Ja se on välillä tämä autoharrastus ja tämmönen puolipysyvästi rikkinäinen kroppa, niin huono yhdistelmä, mutta eikö se siitä taas? Ehkä tuossa kun käytiin äsken vähän pyörälenkillä, niin voi olla, että vähän nyt sitten niin kuin ruokkii tuota, mutta joo. Eihän tähän muuta tarvitse kuin laittaa pyörä kiinni, niin sitten taas auto liikenteeseen. Hetkeksi vielä nastapyörää alle. Nyt on taas komia. Mä en nyt kyllä oikein tiedä. Mun mielestä se ei nyt juurikaan muuttunut sitten lopulta tuo, vaikka siihen sen uuden kummin laittoi, niin oliko se sen kummempi kuin se vanhakaan, että onkohan siinä katsurille vaan sattunut, että se on huomannut, että onpas tuo vetelä tuosta ja ei ole tiennyt, että no vetelä se yleensä onkin. Niin vähän tuntuu, että oli aika turha homma sitten, mutta no, onpa tehty.
Jos joku kysyy joskus, että onko tätä hoidettu, niin on. No joo. Mut pudotetaan auto alas tuosta. No niin, Kia on tosiaan myyty sitten jo eteenpäin. Sitä ei enää ole tuossa isälläkään pyörimässä. Ja kommentteihin voitte heitellä nyt, että onko teillä vielä parempia onnistumisia noiden halpisautojen kanssa tai mitä kokemuksia näistä tämmöisistä Kioista sitten on matkan varrelta kertynyt, niin niitä toki mielelläni sieltä lueskelen ja yritän myöskin vastailla, jos kommentteja sinne pätkähtelee. Niin koittakahan pysyä taas komiana, niin jatkama seuraavalla videolla, eli moro!